bitch down. Varsia. Eli mitä yksin kuvailemassa, koska en mä tiedä, mä oon sillä tavalla yksin. Mä en tiedä, kun puhuu hirveen kovaa, koska mä tiedän miksi, mutta ihan sama. Mä vaan kuskitään Matti tässä näin ja katsotaan mitä tähän sitä tulee. Jos ei tuu mitään, niin sitten ei voi mitään. Jos tulee jotain, niin sitten on hyvää. Ja eli kun mä en nyt näin kauan. Se on vesi. Miks nyt sä voi kuolet? Sinne leviset sinne. Noin. Kenet mä voin tapua? Ai vittu, oliks joku saarelle? Ei voi tapua tuolla jonkun. Se hyökkää tuolla. Ne levis etsille. Etsin levis. Ei vittu, meni ihan vittu, ihan vähän se. Ei pappa pää. Vittu, toi oli hyvin lähellä. Tipu. Ei tippu. Täällä on minä ja toi ihmeen Ronikin pappa. Tietenkin mä tänne sit tippun, koska mä oon niin vitun tuntelu. Kuolen jo. Sitten saas. Niin voitais kuvata kyllä tähän siihen toinen jakso perään, että nähdään toisen jakson parissa. Murrotas on sitten pp, tänään me taas jatketaan tätä Skywarsia, mihin myöskin jäätiin. Elikkä sää luuttiin, jos me ei tuu kuvitoon. Sitten on niinku ihan kohtuullinen mun saarille joku. Mä arvasin. Yksi on kovaa. Ja yksi on kuollut. Mietin helposti, yksi on kuollut. Ja helposti suurin matsi. No arveita, on mulla 8. Mä yhtä menin sen autiin. Toinen jo. Uti on jos laittu tuon laavan. Tänne on vielä kaks mun lisäksi, toi yks tunnu, kuule nyt. Vittu sen mä väistin sen. Se mikä pappa pää. On pappa pää pappa. Mun pää. Heitetään
tässä on ylimääräisiä paskuja. Vittu, mikä tuossa toi toi. Toi näin. Laava, mulla on ylös. Mä nyt mä käydän kuvaa, kun mä oon jotain laavapukettia. No vaikka se kaikki ammukset. Jos tällainen matsi, täällä on yksi bovikämpperi ja jos ammuttu tuolla. Ihan osunut. Se on lähti tuolla ei karku, kun mä oon siihen helvetuksen. Ja lopu. No pää. No jos nää nopot kuule tällaisia, niin se lähtee sieltä ammukkoon. On tunnissa ammuksia. Kiitos arvista hommaa. Kato, nää vitu ratsuroita on nimittäin häkit päällä, mutta ei enää vedä näkyä häkeillä. Nyt se levisi teitsillä. Minä tarkoitan vähän viisasta, mitä ei enää käytä häkkeä. Toi muuten kuolee tuolta, se on niin vitun kuolee jäätä, ei perkele. Jos mä en nyt feilaa tätä juoksua, kun me juoksin tonne noin, niin jos mä en onnistu tekemään, niin sitten jos mä en onnistu, niin mä oon kuollut. Tai juutko. Joo, vittu tosin mulkku äijä, ei vittu naa jos meidän saatanaa pippeleitä. Vähän vittu novoja. Mulla olis 26 sarkovia saatana. Voisi ottaa bovin käyttöön. Vittu mikä pappa. Oi siinä suhtui vähän paskaa. Tää tulee miten vitun kivaa tää povitus on. Ei. Sikö se tippuisi jo alas? Ei kun on bovi fightti. Vittu sana väistelee noin apuisen häkit päälle. Häkit päälle. Häkit päälle. Kuole. Se on kuin pusipaska. Etsillä. Sä ei kato kuolet. No niin, nössi. E
Etsillä levisi. No niin, tämä matsi sitten tässä näyttää. Muistakaa tilata kanavaa ja liikata videosta ja kommentoida kaikkea. Se olisi kyllä sen ja ensi jakso. Morso.